Hei vaan! Katsotaanpa nopeasti, kuinka voimme toteuttaa yrityksessä vierailevien henkilöiden tulostuksen, eli niin sanotun vierastulostuksen, käyttäen Marskidatan tarjoamaa Uniflow Online-tuotetta. Pohjustuksena tällä tarkoitetaan siis tilannetta, jossa yrityksen tiloissa on henkilö, jonka tarvitsee tulostaa dokumenttia paperille, mutta hänellä ei ole mitään pääsyä tiloissa toimivan yrityksen resursseihin tai verkkoon. Eikä sellaista välttämättä haluta salliakaan. Esimerkiksi asiakkaasi, joka on unohtanut tulostaa sopimus tai muut paperit tapaamiseen tultuaan. Olen tässä nyt vieraan roolissa siis, ja tulostaminenhan tapahtuu sähköpostin avulla. Elikkä haetaanpas tästä tulostettava dokumentti liitteeksi tähän sähköpostiin. Lähetetään se yrityksen minulle ilmoittamaan vierastulostuksen sähköpostiosoitteeseen, laitetaan vähän jotain aihetta ja tekstiä siihen, jotta se ei roskapostisuotimiin jäisi. Ja lähetetään tämä tulostukseen. Pienen hetken päästä vieraan eli minun saapuneet kansioon onkin sitten tullut kertaluontoinen vieraskoodi. Otetaan se ylös, sitä tarvitaan aivan kohta. Ja tässä olemmekin sitten monitoimilaitteella ja sieltä löytyykin suoraan paikka, johon syöttää tämä vieraskoodi, joten tehdäänpä se heti. Ja täällä meidän työmme näkyykin. Voimme vielä tässä vaiheessa muokata työn ominaisuuksia, koska sähköpostia lähettäessä emme tietenkään voisi mitään tulostusasetuksia määritellä. Mutta tässä vaiheessa voimme vielä vaihtaa muun muassa yksipuoleisuutta ja väriasetusta työlle. Ja lopuksi tallentaa se ja tulostaa paperille.